No niin, moi kaikille. Se olisi 1. elokuuta, tiistai-päivä. Tänään ainakin ollut tosi semmonen aurinkoinen päivä ja kohta lähettääkin käymään tuolla pienellä kävelyllä. Kuvailla vähän siellä ja samalla mä käyn sitten ton postin. Asteenpesukoneen laitoin tuossa päälle, niin se saa pyöriä tossa ihan kaikessa rauhassa. Jatketaan ihan just. Siinäpäs vinkukissa. Se meni syömään. Tyytyväinen. Joo, täällä on tosi hyvä keli. Lähdetään kahtelemaan. Täällä on vasta nurmikkoakin me ajettu. Jonkun verran mä haravoin täältä, mutta pitäisin vielä siistimmäksi saada pihaa. Tuolla sitten tuollaista. Ihan kivan näköistä. Voi että onneksi paistaa nyt niin nätti päivä. Sitten käydään mustia moikkaamassa tuossa ja sitten mä lähden käymään siellä kävelyllä. Musti tietysti rupeaa kohta taas haukkumaan. Siinäpä Musti sanoo teille moikka. Vai mitä? Tyytyväinen. Tyytyväinen neititajat ollaan. Hyvä. Hyvä. Onko se kuuma? On. No niin. Joo, lähden hakemaan postit vaan. Haen postin. Tulen kohta kotiin. Joo, jatketaan ihan just tuossa tiellä, kunhan sinne pääsee. Ei vielä aloita, se aloittaa kohta haukkumiseen. No nyt. On se tarkka koira. Sille tulee ikävä aina kun lähtee. Tää on oikeesti näin kivaa täällä. Näin on vihreät. Jatketaan ihan justiinsa. Noin pilvistä on. Sitten tuolla. Tuomasta. Oi. Nyt se kuuluu, kun se siellä haukkuu. Kyllä se sinne sitten rauhoittuu, kun jonkun aikaa täällä käppäilee. Niin. Sitten tosiaan nää on ihanat. Kivetä. Näin paljon. Niin paljon. Mukava ulkona olla tämmöisellä kelillä. Täällä ne vasta vähän aikaa sitten mylleröitivät tuommoista. Ei kyllä hullummat maisemat kieltämättä oo. Voi hitsiläinen. Kauheasti lintuja lentelee. Tämmöstä pitkä tätä lähdettiin ihan kappalemaan. Jonkun matkaa. Käyvät tuossa vähän isommalla tiellä kappailemassa. Katsomassa mitä siellä on. Tämmösen tien tekivät tälle isolle tielle vasta vähän aikaa sitten. Näin isoja kiviä. Ei paljon kiinnosta lähteä kyllä lenkille tuomasta. Tuonne kun lähtee pitemmälle, niin siellä saattaa tulla niitä hirviä ja vaikka mitä sitten vastaan. Sitten tuonne päivään menee tuolleen. Hyvän näköistä on. Rauhallista. Kylläpä kyllä. Onneksi käy vähän pieni tuulenvirein, niin mukavampi olla ulkona. Onneksi tuolla tie nyt on vähän tamppautunut. Jatketaan just. Mä lähden käymään takaisin kotiin päin. Kotiin päin. Enpä tiedä mitä sitä nyt tänne vielä tekemistä sitten keksis. Onhan tuossa noita pihahommia tietysti ollut nyt kun on nurmikkoa ajettu ja tämmöstä, että
Ja muutenkin, että tuossa otettiin, että jos tosiaan tuossa pari viikon päästä niin pyörätäis Ikeassa kahtoon nyt sitten. Kyllä, sieltä vaikka mitä löytyy sitten kai lähtee kahtelemaan. Kyllä, jatketaan ihan justissa. Näin hyvää keliä on. Suosittelen kyllä liikkumaan luonnossa tälle, että siinä mieli vähän virkistyy ja muutenkin. Mutta mukava viikon jatkoa kaikille ja pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Mä palataan tämän videon teille sinne katsottavaksi. Ensi videon pariin vaan, niin ehdottakaa niitä aiheita sitten, niin katsotaan mitä saadaan kasattua. Se on moi moi!